Hei kaikki! Tänään lauletaan vanhoja tuttuja lastenlauluja. Ja täällä ovat laulamassa Laulusta voimaa kuorolaiset. Hei hei! Ja sitten meillä on täällä vielä kaksi ihanaa pientä. Täällä on Eeva ja Kaapo. Vilkuttakaa tuonne kameralle päin. Sinne, niin just. Ensimmäinen laulu on nimeltään Tiedän paikan armahan. Ja seuraavaksi tulee vähän tämmöisiä syksyisiä tunnelmia. Paimenen syyslaulu, joka alkaa sanoilla lehtipuusta variseepi. Seuraava laulu on vähän semmoinen surullinen laulu. Tämä kertoo siitä, kun Mirri tuli sairaaksi. Mutta sitten se antaa myöskin ohjeita siitä, että millä tavalla se Mirri paranee. Lauletaanko se? Joo. Paikka ystävälle, sinä tarvat.
Ja niin se Mirri tuli terveeksi. Joo. Ja tämän videon mukana te voitte laulaa sitten näitä lauluja joko yksin tai ottaa mukaan lapsia, lapsenlapsia, naapurin lapsia, ketä vaan lapsia. Ja sitten seuraava laulu kertoo myöskin kissasta, mutta se ottaa niin kuin tämmöiseksi kilpakumppanikseen hiiren. Ja tämän laulun nimi on Pieni kissan poikanen katsoi sillan reikiin. No niin, on monta semmoista laulua, mitä voidaan myöskin leikkiä mukana samalla kun lauletaan. Ja meillä on tässä Tinttu ja Tuula, jotka on meidän tämmöisiä apuhenkilöitä tässä, että ne näyttää niitä liikkeitä, mitä tehdään. Ja jos ei ne mene ihan samalla tavalla kuin heillä, niin te voitte keksiä ihan omia liikkeitä, eikö niin? Ja tämä ensimmäinen laulu on nimeltään Oravan pesä. No niin, kiva juttu, että tunnetkin näitä lauluja. Tosi hienosti leikitte mukana. Ja seuraava laulu on tämmönen vähän talvisempi vielä, kun kyllähän toi oravanpesäkin on voinut, mun on aina mielessä, että se on talvella. Mutta seuraava laulu on Ratiritiralla. Sekin on mulle. Sä osaat kaikki. Thank you.
Ja seuraava laulu on sitten kas metsämökin ikkuna, siellä tonttu ulos kurkistaa. Sitten lauletaan ja leikitään koko laulu vielä. Ja seuraavassa laulussa kerrotaan semmoisesta paikasta, missä käydään peseytymässä ja siellä voi olla kovinkin kuuma. Mikähän paikka se olisi? No niin, hyvä, sauna. Sauna vihdaton laulu. Yeah.
Tämä seuraava laulu on alkuaan ruotsalainen kansanlaulu, jonka sanat on tehnyt P.J. Hannikainen ja se on nimeltään Mökin laittaja. No niin, kukista on tehty paljon lauluja. Tämä seuraava laulu on nimeltään Orvokkini tumma silmä ja se on ainakin mulle henkilökohtaisesti tuttu siitä, että mä oon laulanut sitä aina äitien päivänä. No niin, tämä on semmoinen laulu, mitä voisi laulaa vaikka sitten, kun lapset käy nukkumaan. Pieni tytön tylleröinen.
Seuraava laulu onkin nimeltään Kysymyksiä. Siinä kysytään, että minne käy tuulen ilmassa tie? Ja seuraava laulu kertoo semmoisesta tuolista, missä voi vähän kiikkua. Mikä se on nimeltä? Just näin. Ja se mennään kuulepas hakemaan tuota Vaasan nikkarilta, eli vaasalaiselta puusepältä. Joo. Seuraava laulu kertoo Pikku Laurista. Ei Pikku Kaaposta, vaan Pikku Laurista. Pikku Laurista.
No niin, ja nyt meidän viimeinen laulu on nimeltään Arvon mekin ansaitsemme. Kiitos laulusta voimaa kuoro. Lapset on jo lähtenyt nukkumaan, mutta oikein hyviä lauluhetkiä teille kaikille. Kiitos.